Siinäpä se nyt on. Akkukonekaarapaketti ja kaiken lisäksi on markkinoiden halavin. Devaltin ammattilaiskoneella. 2 5 amperin akulla tullut ja siinä riittää potkua kyllä. Potkua tässä koneessa ja siinä on tosiaan kahva on tässä adapterissa suoraan kiinni, eli siitä saa tukeva otte. Sinne ei sormet mene mihinkään väliin. Välliinpä sen menemme, kun tästä pitää kiinni ja paakku tulloa. Paketissa tulloa tämä kone, adapteri. Ja tämä adapteri estää samalla, ei tarvitse erillistä laippoa mitään, kun tämä estää sen. Jos se pääsee tästä irrottamaan jostain syystä, niin se ei tipaha sinne avantua, kun tämä kaira estää sen tippumisen. Ja tämmöisillä laakulla tulloa. Ja siellä on tosiaan toinen akku ja lattauslaite ja näin poispäin. Ja se on koko paketin hinta 360 €. Ja se on näitä akkuporakonepaketeista niin markkinoiden halavi. Halavi, että ei kun siitä vaan, niin ketkä haluaa akkuporakoneellisen kairan, niin nyt niitä saapi. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.